ei se noin pitää kysyä. Banaanin. En mitään muuta. Meillä on aika monen vuoden kokemus ServiceNown kanssa töiden tekemisestä ja ollaan me palkittujakin siitä, että eiköhän sekin jotain kerro. Pappi. Mä halusin joskus oppia tosi kovasti soittaa kitaraa ja papit aina soittaa kitaraa, niin sen takia. Mä halusin Sofigatelle, koska kiinnosti uudet teknologiat. Rohkea. Se tuli ekana mieleen. No me uskalletaan haastaa asiakasta, jotta me päästäisiin sille asiakkaalle parhaaseen lopputulokseen. Varmaan isäksi tuleminen. Mulla on oikeasti ihan hyvä palkka. Mä saan noin 5500 euroa kuussa. Laiskiainen. Ne näyttää siltä, että niillä on hyvä ote elämästä. Ei kiirehdi liikaa. Se on varmastikin käyttöönottoprojekti Verohallinnolle. Koska sen lopputulos vaikuttaa varmasti meidän kaikkien jokapäiväiseen elämään. Tällä hetkellä parhaat mahdollisuudet menestyä